mitä Andy Warholin taide merkitsee sinulle? No kyllähän se varmaan kaikessa siinä sanoo niin kuin simppeliydessään, mutta kuitenkin samaan aikaan vahvasti kantaa ottavuudessaan ja sitten taas toisaalta viihteellisyydessään, niin on sellainen ollut jo nuoren aika semmoinen helposti lähestyttävä. Että se on sellainen aina ollut mielestäni semmoinen sopiva yhdistelmä sellaisia asioita, jotka on tehnyt tavallaan sen taiteen luo tulemisen aika helpoksi ja vaivattomaksi.